Moi ja tervetuloa uuden videon pariin! Tässä noin pari tuntia sitten mä olin bussissa ja päätin avata yhden premium code packin tuolla Companion appille, eli sillä minkä saa niinku puhelimaa, voi niinku tavallaan treidata sillä, tehdä mitä vaan ultimate nimistä tiimeä kaikkea tällaista SP, kyllä varmaan tietty mikä se on, aika moni ainakin. Niin mä ajattelin, että avataan yksi packi, yksi premium code packi, koska mä tarvitsin silloin coinsa ja yhteen juttu just silleen, mitä siitä saa niinku ainakin pari kolme tonia, vaikka ei tulisi mitään käytännössä, kun mulla on niitä pointsiakin jäljellä. Ja tota, sieltä tuli sit vähän parempaa. Se oli mun eka premium code pack niin kun puhelimella tota noin, niin tänä vuonna. Ja tota, sanotaanko, että se oli aika OP sinänsä. Eli täällä on niinku näette 12 itemiä kleimaamatta. Ne on täällä näin, niin kleimata ja lähdetään katsomaan, että mitä siellä on. Mutta hei, te voisitte veikata, mikä se pelaa. Se on valioliigapelaaja. Loistava pelaaja. Mun käsittääkseni walkout. Mun pitää vielä varmistaa, että olisiko se walkout normaalisti. Meillä siinä puhelimessa kuitenkaan ei tule walkoutteja, mutta kyllä se mun mielestä on walkout. Niin saatte 3 sekkaa aikaa veikata, kuka se voisi olla. Elikkä 1, 2 ja 3. Ja nyt painetaan tästä eteenpäin ja tsekataan. Elikkä, sieltä pärähti näytölle Coutinho tosissaankin yhdestä premium code packista. 82 pace, 88 dribbling, 83 passing, 78 shooting, jne. Näyttää kyllä aika jees. Tosin Coutinholla on high tänä vuonna, että en tiedä kuinka paljon se tulee vaikuttamaan. Yleensähän mä en tykkää, jos high on laiturilla tai niin kuin, hyökkäjillä, mutta esim. Just mitä mä oon pelannut vaikka Belottilla, sillä on high high. Aika monella tänä vuonna oikeastaan high hyökkäillä, mitä niinku verrattuna aiempiin vuosiin, niin en mä tiedä, onko se tänä vuonna iso juttu, mutta kuitenkin. Ja tota, mä ajattelin, että kun mä käytän tämän päkkäsin, tää on noin 50K-lappu, vähän vajaa 50K näytti mennä ainakin aikaisemmin. Aika tarkalleen 50K, et niinku yhdestä premium code packista kyllä on mun mielestä tosi hyvä nosto. Ja ei siinä vielä kaikki. Sieltä tuli totta kai myöskin Hunter. Loistava chemistry style, ettei niinku toi riittäisi vielä. Ja tähän sopisi muuten oikein huikeasti myöskin tolle Coutinholle, nimittäin se on mikä älyttömän nopea laituri. Eikä sen shootingkaan on niinku 80 tai yli. Että Hunter ja Coutinho, se on hyvä paketti. Niinku näin pienestä. Tulee myöskin Rondonia ja Paulsine, mutta ne nyt ei ketään kiinnosta. Tälläkin ajalla 6-6 shooting, niinku kultahyökkäjäksi tosi köyhä. Ja tälläkin just se high-high, että high-high on tänä vuonna mun mielestä niinku yleistynyt ihan selkeesti. Rondonilla sentään sitä ei ole, mutta ei siitä sen enempää. Mut mä ajattelin, mä en tiedä laitanko mä Coutinhon myyntiin myöhemmin vai ei, mut mullahan on mun valioliigatiimi kasassa. Ja siellä on vasemmassa laidassa Heung-min Son. Mä pelasin sillä yhden pelistä valioliigatiimillä tähän mennessä. Son oli ihan jees, teki maalinkin siinä ja tälle. Oli jopa ihan ok vastustajan vastassa. Tsekatkaa se viime jakso, jos teitä yhtään kiinnostaa se. Siinä me claimattiin tai voitettiin kymppidivarin titteli myöskin. Mutta mä ajattelin koittaa, että miten toi Coutinho toimisi tuolla paremmin. Ja jos joku miettii, mihin mun coinsit on hävinnyt, että siellä oli ennen niinku yli 500K viime jakson jälkeen, niin mä astin yhden aika spesiaalin pelaajan. Ehkä tiedätte, ehkä ette. Ainakin mun Twitter-seuraajat tietää jo, kuka se on. Ja siitä tulee video myöskin tänään tai viimeistään huomenna. Tai jos joku on mennyt myöhemmin tässä videossa, se on tullut jo aikaisemminkin. Mutta mä veikkaan, että mä julkaisen sen kuitenkin tämän jälkeen, että se on niinku loogisempaa siinä mielessä. Aivan huikea pelaaja. En spoilaa sen enempää, mutta siitä tulee kyllä video ehdottomasti. Et siihen meni se vähän reilu 500K. Ja edelleen mä oon listaillut, kun mä tein tästä metodista videoa, niin mä oon tätä metodia käyttänyt tässä nyt, tätä kuvattaessa, niin mä oon käyttänyt tätä vajaa vuorokauden. Listan ehkä 10 kertaa, koska nukuin siinä välissä vähän, niin noin 10 kertaa uudestaan, ja myynyt 8-12 pelaajaa. Mä en oo täysin varma, mä en oo pitänyt kirjaa, että kuinka mä oon myynyt, mutta esim. Gary Cahillä on myynyt peräti 3 kappaletta, ne on siis kaikki ylihintalistettuja pelaajia. Ymmärrätte paremmin, kun tsekkaatte sen videon, missä mä neuvon tämän metodin. Ne on kyllä toiminut siinä mielessä hyvin, täällä on myös jotain kontrakteja, mutta ne nyt ei ole kiinnostavia. Ja mä astin myöskin, mä astin pikkuhiljaa myöskin uusia informeja niin kuin sijoituksena tänne samaan metodiin, niin mä astin tämän Chachan nyt uutena kaverina. Maksoin siitä 13K muistaakseni. Ja tota, ei siinä, että tää metodi rullaa tässä ja mä myöskin snaippailen lisää coinsseja, että iso raha coinsseja meni siihen yhteen pelaamista, tulee video ennen. Mut pikkuhiljaa mä treidan taas lisää massia. Tosissaan jos toi Coutinho ei toimi muista paremmin kuin se on, sit se menee myyntiin. Otan se 50K pois, mutta ainakin pistetään se testiin tänään, että niinku pitää testata ennen kuin sitä lähtee myymään. Mä nopeet siikaan vielä noi päivittäiset tavoitteet, ne piti tota noin katsoa, mitä mä voitais täyttää tässä. Elikkä tota noin niin, voita peli tänään ja tota single player seasonsia. Tee 2 maalia argentinalaisella pelaajalla yhdessä matsissa. Tuskin onnistu. Ei mulla argentinalaisella kavereita tossa valioliigatiimissa, joo ei. Laita sopimus, sen mä teen nyt. Osta hyökkää ja me voitais tehdä se myöskin nyt. Ja tota noin niin,
driplata pallo maaliin, periaatteessa niinku harhauttaa maalivahtia tälleen. Mä en sitä lähde hakemaan, mutta jos nyt sattuu onnistumaan, niin ok. Mutta tehdään nämä kaksi tosi helppoa tässä nyt ja otetaan sieltä ne pienet packit kautta coinsit, mihin sitä tulee palkinnoksi, niin haltuun. Eli mä pistän tästä vaikka Eric Bailey, minkä vastasi viimeksossani sopimuksen nimittäin. Sitä mä tuskin myyn koskaan, että tosta bronssisopimus vaan, niin saadaan se täyteen helposti. Ja sit mä käyn ostamassa jonkun... Ostetaan joku kultainen hyökkäin, mistä mä teen voittoa vieläpä. Niin siinä on niinku kaksi kärpästä yhdellä iskulla. Elikkä pistetään 350 bainaa, löytyykö sillä suoraa? Joo, mä voin vaikka ton myydä. Okei, se meni. Okei, mä otan tosta oikein snaippausaseet käyttöön. Noin, siinä on valioliikaa, niin se näin ikään. Tää myy 400 tai 450 coins ihan varmasti, että vähän voittoa ja tosissaan saan ton objektiivin täyteen. Pistetään jo 450 bid oikeestaan. Tää menee varmaan 500-550. Mä otan aikana 550, jos se myy sillä mä tiputan hintaan 50 coinsilla näin edespäin, kunnes se on sitten myynyt. Mut sain voittoa ja tavoitteen täyteen. Näin noita tavoitteita kuuluukin täytellä, et niinku... Noita kaikkein helpoimpia mä pyrin aina tekemään kuvaan pystyyn. Elikkä tästä me saadaan yksi bronssipäkki, ei oo paljon, mutta se on 400 coins, joka tapauksessa olisi normaalisti. Ja bronssipäkit on OP pidemmän päälle, että niistä saa paljon pelaajia SPC:tä varten. Ja tänne saadaan 350 coinsia ton hyökkäjän takia. Eli mä tein voittoa sitä hyökkäjästä, ja vielä 350 coinsia ekstraa. Nää kaikki kertyy, kun näitä alkaa tekemään vaan. Ja hetkone, oliko ne viikoittaiset nolla? Ei, edelleen samat jo, eli täällä on vaan tää yksi. Niin ne nollaantuu vasta 3 päivän päästä, elikkä tätä en tiedä teenkö, kaikki muut on jo tehty noista, mutta näitä totta kai nollaantuu joka päivä, mikä on aivan mahtavaa. Mutta näitä muita mä en kyllä tee, paitsi ehkä tämä jos satun onnistumaan. Joka tapauksessa lyödään se kutin jo tonne vasempaan laitaan vielä Sonin tilalle. Ja jomakun mä varmasti myyntäisin jossain vaiheessa Coutinhon tai Sonin. Son on joku 20K, taitaa olla vähän päälle, Coutinho 50K, että molempia mä haluan nyt pitää, mutta... Joo, 20K maksoin tasan Sonista, mutta snaippasin sen, että se on varmaan vähän yli 20K, mutta näin ikään. Ei noita pahata tää tiimiä, voin paljastaa, että sit kun tähän tulee vielä se pelaaja, minkä mä ostin, niin ai että. Mun piti ostaa alun perin tähän jaksoon niinku maalivahti, uusi maalivahti, mutta kerran toi Coutinho jo tuli, niin se on ihan tarpeeksi sun päivitys niinku tätä jaksoa varten. Ja saa sit nähdä, että niinku, toimiiko näinkin monta Liverpool-pelaajaa samassa tiimissä. Katsotaan! Eli mennään tänne eka kertaa 9-divari-peliin, elikkä niinku... Vielä ollaan puhtaalla pelillä tässä sarjassa, että niin kun season rekordi on 4-0-0, se nyt ei mitenkään erityisesti niin kun hyvä ottaisi silleen, niin kun se on ihan perus, että näitä aladivaripelejä kyllä pitäisikin voittaa. Toki täällä on parempiakin pelaajia tässä vaiheessa FIFA, mutta joka tapauksessa mä lähettimään vastustajaa, nähdään ihan kohta pelin parissa. Ja tästä löydettiin vastustaja, jonka PSN-nimi on Leopardo 22, eli se on Nilo 22 veli-ilmeisesti vastassa, ja... Tästä tulee tiimi. Okei, full valioliiga niin ikään, sama forma kuin meillä. Muuten, ei nyt mikään älyttömän kallis, mutta tuolla on Mesut Özil käminä, 88. Son, no okei, Wardikin on kyllä kohtuu kallis, ja ei Williaka, mikä ilman, on Renato Sanchez, Drinkwater, Kolasinac, Sanchez, mikä on myöskin OP-toppari tästä pelissä, Mangalaa, Colemania ja Cech. Olisiko halut tämän näköinen kokoonpano, että niin kun, ei ollenkaan hassumpi, että niin kun, tässä vaiheessa FIFA on ollut... Tai FIFA julkaistiin alle viikko sitten, ja niin kuin tollanen muutaman sadan koon tiimi. Ei ollenkaan hassumpi. Ei ollenkaan hassumpi. Että en tiedä, että tämä voi olla hyvinkin hyvä pelaaja. Niilo veli tosissaankin. Ja saa nähdä miten käy. Tuleeko tänään ensimmäinen häviö tässä sarjassa? Toivottavasti ei, mutta ei ainakaan mikään heikko tiimi vastasi. Aika tasan oikeastaan meidän niin kuin tiimit budjetin puolesta. Sittenhän se mun tiimi, kun tähän tosissaan se eräs pelaaja tulee, josta varmaan moni tietää, mistä mä puhuin jo, niin sittenhän tää on reilusti kalliimpi, mutta vielä tässä versiossa ei oo. Sieltä Coutinho jo kaadetaan heti, että taitoa löytyy liikaa, että pakotetaan rikkeeseen, mutta peli jatkuu. Tässä on Firmino. Firmino oli viimeksossa liekeissä, nyt ei päästä ihan ohi. William pistää painetta. Mä tykkään jotenkin Williamista joka FIFA, se on yleensä aika jees pelaaja sinänsä. Tässä Coutinho, siinä aukee tilaa, mutta veto on huono, että hain laitaan, mutta menee ihan suoraan päin tsekkiä. Siinä olisi meidän ollut hyvät saumat maaliinkin, mutta ei tällä kertaa. Tässä tiimissä on ainakin se jees, että niinku maalipotkuista voi heittää aina pitkällä kostalle, ja yleensä kosta myöskin ne voittaa. Nyt on Mangala vastassa, katsotaan miten käy. Pallo jää meille, Firmino, sinne joukkuekaverillensa ja myöskin maajoukkuekaverillensa niin kuin...
brasseja molemmat, Coutinho ja Firmino. Nice! Ai vitsit, siitä pääsi Drinkwater just ja just väliin, nimittäin se on muuten Herrera ihan vapaana. Niin kuin mä mainitsin viimeksi, Herrera viimeksi tosi näkymätön, että mä odotan sitä tänään enemmän. Että Lallana oli niinku reilusti parempi tossa keskellä. Anteeksi, toihan oli Lallana just, joka teki tuolla liikettä, ja tossa oli Herrera, sori. Mutta joka tapauksessa Lallana oli viimeksi parempi kuin Herrera. Ihan selkeästi teki myöskin maalia. Muutenkin pääsi enemmän palloja tälleen. Nyt Costa! Se olisi ollut tärkeää voittaa vielä paremmin niin kuin suoraan pusku Willianille, ja siinä olisi ollut hyvä paikka ehkä. En tiedä, mutta edelleen mä puolustan liian hätäisesti, varsinkin livesolossa tässä, mutta myöskin muutenkin, mutta tää tuo vielä vähän erilaisen niin kuin näkökulman siihen, kun liveselostaa. Firmino, tosta low driveni, se on siellä, se on siellä. Siis Roberto Firmino on kyllä huikee cam. Siis tykkään kyllä tosi paljon tästä pelasta. Viimeksi tehot 2+2. Saa nähdä, mille tehoille pääsee tänään siis. Mulla oli tää draftissakin aiemmin. Silloin se oli kärjessä, nyt se on käminä. Ja jotenkin tosi vakuuttava pallo kans. Tuntuu aika vahvalta. Ei oo missään mikään älyttömän hyvä, mutta erittäin niinku toimiva oikeastaan vähän jokaisessa niinku osa-alueessa, mitä nyt niinku futiksessa tarvitaankaan. Ja Firminollakin on by the way high, eikä se ole tuntunut haittaavan yhtään menoa. Et ehkä se high ei tänä vuonna ainakaan, ja monihan koki high aiemminkin ihan hyvänä, mutta mun mielestä se oli liian, mulle se vaikuttaa negatiivisesti hyökkäjillä, niin kuin vaikka Camilläkin. Nice, sieltä haetaan Coutinhoa, riittäisikö Coutinholla kenties tähän? Hyvin pysyy pallo, sinne pelataan Willianille, siinäkö on Coutinhon maalisyöttö? Ei oo, nimittäin mä epäonnistun täydellisesti Willianilla vedossa. Olisin voinut hakea Swetiäkin siihen Costalle, mutta halusin nyt koittaa itse low driveniä tonne vasempaan alakulmaan, mutta se ei mennyt ihan niin kuin mä suunnittelin selkeästikään, että ei ollut mikään älytön veto, mutta siis tää Firmino, se tekee kaikki pienet asiat tosi laadukkaasti. Siitä Costa, finesset pois, ei onnistu. Finesset on vähän vaihtelevia tässä pelissä, epätasaisia, mä en oikein niihin luota loppujen lopuksi. Välillä ne uppoaa aika kauniistikin. Otetaan tästä low driveni. Ai, Costa osuu tolppaan. Tää on kyllä meidän peli, ihan selkeet niinku dominointia jo tästä alusta lähtien. Jos mä tässä häviän, niin vähän ihmettelen nimittäin. Tietystä pelaajista vaan näkee heti, että onko se niin kuin, onko ne mua parempia vai onko ne huonompia. Ja tää on sitä niin kuin jälkimmäistä kastia, voisin melkeinpä sanoa. Siitä Willian, siinä on 2-0, sitä odotettiinkin hetken aikaa jo ja nyt se pallo on sitten toistamiseen siellä maalissa myöskin. Eli tuskin tulee myöskään tässä pelissä sitä eka häviö, tämän sarjan ensimmäistä häviöä. Eli tässä nyt joku netti katkee, että toi on vaikkapa isoveljellensä ohjainta Niilolle. Okei, tää Niilon juttu on aivan surkea, mutta varmaan ymmärsit, että tosta 2-2 numerostahan se tulee pelkästään, ei mitään muuta yhteistä. Ja siihen päättyykin sitten eka puoliaika. Elikkä 2-0 tilanteessa mennään, mulla oli paikkoja useampaankin. En ainakaan muista, että olisi päässyt käytännössä yhtään paikalle. Voidaan vielä tsekata, eli sillä on yksi veto maalia kohti, yhteensä 3 vetoa. Meillä 7, josta 5 maalia kohti, oli tolppaa, oli muitakin hyviä chanceja. Meillä on myöskin pallohallinta-aavistuksen enemmän, että niin kun, jos tällainen peli jatkuu, niin kyllä me tää hoidetaan ihan suvereenisti. Suvereenisti otetaan tästä voitto kotiin. Mietit, pitäisikö sitä niin kuin maalivahdin triplaamista, tai niin kuin sitä, että mä triplaisin tavallaan maaliin, niin kokeilla tässä vielä, että saatais se niin kuin täyteen. Ei se mitenkään pakollinen, että ei sitä niin kuin mitään juurikaan palkinnoksi saa, mutta voisi olla ihan mielenkiintoinen. Mä en vaan tiedä, mä en ole mikään hyvä tällaisissa triplausjutuissa yleisesti, ja niin kuin veskan triplaaminen kuulostaa semmin vaikealta, tai no totta kai riippuu vähän Fifasta, FIFA olisiko ollut 15 vai 14, missä on ihan naurettava helppo niin kuin kuljettaa vaan veskan ohi. Varmaan moni muistaa kyllä. Mä en nyt vaan muista kumpi se oli näistä, mutta jompikumpi näistä Fifoista oli, jossa niin kuin veskan kuljettaminen, tai siitä niin kuin ohikuljettaminen oli tosi helppoa. Se oli niin kuin yksi OP-mista viimeistä, oli tavoista ylipäätänsä. Diego Costa kuitenkin maalaa nyt sitten 3-0, vähän ehkä lörpsön näköinen veto sinne uppoo. Nice! Siellä jälleen kerran Costa ja Firmino kaksikko tekemässä tuhoa. Nyt ei ollut paras syöttö, mutta pallo jää kuitenkin meille. Pitäisikö sille Coutinhollekin hakea se yksi maalta ainakin koittaa. Tässä Coutinho, mies itse, kova driplaaja. Otetaan syötöllä! Sinne tulee! En mä oikein malttanut. Mä vaan rämpytin tyylin ympyrää. Mun olisi pitänyt ihan rauhassa eka niin kuin katsoa, että minne sijoittaa. Se oli kaikki aika ja niin kuin aika maailmassa. Mä lähdin vaan niinku suoraan vetämään. Mä niinku eka odotin, että se olisi tullut tonne niinku enemmän boksiin se syöttö. Se tulikin sitten Herreralle ja tota noin, niin siinä olisi ollut nimenomaan sitä aikaa lähteä sijoittamaakin, mut ei. Mä sähläsin ton, joten hyökätään uudestaan, Firmino kuljettaa. Tehkää nyt vaan joku liike, että Firmino pace ei kuitenkaan riitä siihen, että mä tosta niinku kuljettaisin läpikään. Willian, Costa,
Firmino. Costa uudestaan, ei pääse siihen ihan. Nyt painetta, siitä ei voi tulla. Ei voi olla pientäkään tuuria tulla se pallo siihen Willianille, jos olisi ollut tyhjä maali sitten Willianilla edessä. Mutta edelleen tilanne säilyy 3-0. Kyllä tämä ainakin 4-0, ehkäpä 5-0 pitää laittaa, että niin kuin viiteen maaleja sitten noista niin kuin coinsia saa lisää siitä, että tekee maaleja ylipäätänsä. Firmino, otetaan, ei otetakaan Sweatyä, ei napsu syötöt kohdalleen, Lallana, siitä ohitetaan, Lallana ampuu, nyt se on siellä, näppärä sijoitus vasempaan laitaan, tilanne on 4-0. Okei, sieltä tulee pieni takaisku. Heung-min Son pääsee hyvään paikkaan ja viimeistelee varmasti. 4-1. Pakko sanoa kyllä, että kyllä toi niinku yhden maalin myöskin ansaitsee. Että kyllä toi on ollut tässä paikkoja viime aikoina vähän enemmän. Ja nyt sitten saa myöskin sitä niinku odotettua tulosta. Että joo, sieltä tulee kavennus. Ei saataisiko tähän peliin vielä se 5. tehty maali? Vaikka tästä aloituksesta kenties. Nyt Costa suojaat. Sä oot vahva äijä. Renato roikkuu siinä ja saakin sen pallon. Liian arvattavaa peliä, ja se syöttö menee sitten jonnekin ihan miten sattuu. Poikki tässä vaiheessa jo. Nyt on sitten William pallossa. Siihen pelataan Firminolle. Firmin ohittaa yhden jos toisenkin, ja sieltä ei tuu sitä. Se on pilkku. Päivän selvä. Siinä olisi ollut tyhjä maali muuten. Tää on muuten, oiskohan mun eka pilkku tänä vuonna, mitä mä vedän. Ihan oikeesti, voi kuulostaa oudolta, mutta mä en muista, että mä olisin vetänyt yhtään pilkkua vielä tänä vuonna. Minus capture event. Mutta katsotaan, mitä tästä pilkusta tulee. Kenet mä laitan vetämään? Kenellä on korkeimmat penaltit? Sitä ainakaan Orjanilla ei ole. Errella 7-9. Silloin korkeimmat penaltit. Mistä mä en välttämättä säästä? Otetaan toi Firmino mennä, se on Andre Deplu-pelaaja, se jää kuitenkin mulla klubiin, niin saadaan sit ehkä sille tehoja. Eli tonne laitaan sijoitus, sinne se menee. Tilanne 5-1, saatiinkin se 5. maali. Vähän ehkä harmittaa toi yksi päästetty, mutta ei se mikään iso juttu kuitenkaan ole, että varmaan näihin lukemiin myöskin päätetään tää peli, että tuli vähän aikaa lisäaikaa, että varmaan päättyy niinku ihan näillä näppäimillä, että tästä napataan vielä pallo, yhteen hyökkäyksen on aikaa, katsotaan tuleeko siitä vielä mitään. Ei näköjään nimittäin, siinä kaveri ennakoi meitsisyötä ja siihen päättyy myöskin samalla peli. Eli 5-1, eka 9-divari peli, ihan vakuuttavaa peliä sinänsä, en nyt mitenkään erityisen ylpeä ole tästä, mutta perussetti ja Coutinho on sama reitti kuin Man of the Match, Lallana, eli 4 pelaajaa peräti 9.4, Coutinho, Firmino, Lallana sekä Willian, eli kaikki Liverpoolin pelaajat sai niinku ton 9.4 ratingin. Mä vien ennen peliä pohdin, että toimiko noin Liverpoolin pelaaja samassa jengissä, mutta näköjään toimii. Elikkä tosissaan maalittikin Firmino kertaa 2, Lallana ja Costa sitten 1 mieheen, ja syöttäjinä oli Costa, Lallana ja William peräti 3 maalisyöttöä, on kyllä kova. Coutinho ei päässyt vielä tehoille, mutta tuntuma siinä oli ihan hyvä siltikin, että varmasti pelaa ainakin vielä ensi jakso, että ei me kyllä nyt missään nimessä suoraan myyntiin. Edelleen jatketaan niinku puhtaalla pelillä, että se on ihan siistiä. Yhtäkään noista päivittäisistä tavoitteista kuitenkaan niinku lisää ei tullut täyteen tässä, eihän mä vielä varmista jo, että Veskan triplaus ei onnistunut enää, pari muuta ei olisi voinut mitenkään onnistua edes tossa pelissä, kun kerran niinku argentinalaista pelaajaa mulla ei ollut, ja en pelannut myöskään single player seasonsia. Joka tapauksessa Coutinho päkättiin, ensi jakson aika spessu johtuen siinä ostettavasta pelaajasta, tai se on jo ostettu, mutta niin kuin esitellä sen ensimmäistä kertaa, mutta päätellään kuitenkin tää jakso tällä kertaa tähän, että jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia ja tilaa mun kanava tuosta logosta tossa. Tässä ja tässä on taas pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä, linkityt videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!